Korpi Forest ja Taukotorstai, terve. Sellaisilla ajatuksilla tänään taas näiden juurikin taukojen näkökulmasta. Eli niitä on hyvä olla meillä siellä työpäivän aikana riittävästi, mitä se ikinä on kullekin tietyssä mielentilassa ja työtilanteessa, niin se on aina subjektiivista ja miten sanoisi, tapauskohtaista. Mutta niissä tauoissa on tärkeää, että ne on juurikin sulle nyt sopivia. Ja tähän kukaan muu ei pysty oikein sanomaan, että mikä sulle on hyväksi ja mikä ei. Eli sun täytyy itse oppia ja ymmärtämään. Niin vahva suositus on, että pysähtyisi siinä jo aamussa vähän kuuntelemaan sitä sun fiilistä, että minkälaisia taukoja sä mahdat tarvita tälle päivälle. Eli huomenna, tai miksei tänäänkin, niin pysähdy ja mieti sitä sun fiilistä, vireystilaa ja kato, minkälainen päivä se on ja mitkä tauot olisi sulle hyväksi. Ja laita ne käytäntöön. Kiitos, Taukotorstai, kiittää. Moikka!